Morjesta, mä tein nytten tämmöisestä hotellihuoneesta videon, missä me tällä hetkellä ollaan. Sit kun mä kuvaan sitä sänkyä, niin älä sit oo siinä. Niin siis. Tossa on lamppu. Ja tässä on tämmöinen jääkaappi. Jääkaappi siis. Ja sitten tässä on vessa. Ihan tavallinen WC-pönttö. Sitten täällä on tämmöinen kylpyamme. Joo. Sitten tässä on tämmöinen. Joo. Ja sitten tässä on valokaisin tuosta valo pois. Tossa on sänky. Toinen sänky, toi mun keskimmäinen sänky. Ja sitten tuossa nukkuu iskä. Kani pois siitä. Nyt mä kuvaan sitä. Ja sitten tuossa on penkki. Me ollaan kakkoskerroksessa, eli ei hirveän korkealla. Tossa on toinen lappu, tuo on toinen lappu. Nyt mä kuvaan sitä pöytää. Nyt tuutte siitä pois. No niin, kiva, iskä tulisi niin kanssa. Tässä on pöytä. TV. Ja sitten tässä on tietty käytävä. Me ollaan siis Scandic-Aulangossa, jos joku miettii, että miksi tää hotellihuonetta mä kuvaan. Joo. Että heippa!